Tässä sarjassa mä tulen esittelemään teille Suomen hienoimpia talleja ja tänään meillä on vuorossa Vesunda Dressage Center. Mä oon Taipaleen Heidi. Mä oon tän Vesundan omistaja ja perustaja ja pyöritän tätä tallia mun tiimin kanssa. Mennään ensin katsoo meidän talliin. Me saavutaan tallin pääovista suoraan tähän hoitotilaan ja meillä on tässä hevosille 3 solariumpaikkaa ja ne on ihan tehokkaasti käytössä talvisaikaakin ja monet käyttää niitä toki kesäaikaankin, mutta lisäksi tähän on suunniteltu tämmöinen lounge-tila, että kun tässä sitten viettää aikaa tuttavien kanssa, hevostuttavien kanssa ja katsoo, kun hevonen on solariumissa, niin voi tässä istuskella ja juoda vaikka kahvia. Tästä on koitettu tehdä tämmöinen viihtyisä, niin kuin vähän semmoinen olohuoneen tyyppinen paikka, että on aikaa myös seurustella, eikä ole aina semmoinen kiire olo, vaan voi hetken hengähtää ja olla vaan. Seuraavaksi mennään keittiöön. Eli tästä on ihan asiakkaiden käytössä. Täällä voi lämmittää ruokaa ja keittää itselleen tai omille vierailleensa kahvia. Ja tää on kyllä ihan kovassa käytössä kanssa ja kivasti näkee myös tonne ulos, niin ihan nopeasti voi vilkaista, että mitäs ne hevoset siellä tarhassa tekee ja onko kaikki hyvin kentällä. Mistä tuli tämä idea rakentaa tämmöinen talli tähän? Mitä mä sanoisin, no ensinnäkin, että oma talli, sehän on ollut jo niin kuin pidemmän aikaa, mutta se, että millaiseksi tämä muotoutui ja mitä niin kuin kaikkia toimintoja tässä on, niin se tuli tämmöisestä, niin kuin, mitä itse haluaisi niin kuin tehdä lopun elämäänsä, kun on elämä semmoisessa tilanteessa, että pystyy vähän enemmän tähän lajiin panostamaan. Ja sitten myös se, että millaisessa itse haluaisi niin kuin toimia. Että mä halusin myös kaikki tapahtumat, mitä on tässä lajissa tai hevosten kanssa, mitä pystyy kaikkia uusia elämyksiä tuottaa toki itselleni, mutta myös muille kilpailuja, tapahtumia, koulutuksia, niin ne vaatii myös tilaa. Joo, kyllä. Mikä tässä on, niin kuin, että minkä takia tämä rakennettiin tämmöiseksi kuin on, että kuka tämän on rakentanut ja mikä siinä oli se idea taustalla? Joo, eli tämän on suunnitellut sellainen saksalainen hevoskeskusarkkitehti kuin Lothar Bruns. Muistan aina, kun otin hänen yhteyttä ja kerroin niin kuin alkuspeksit, että joo, pitää olla yksityistalli ja pitää olla sit myös tapahtumaan mahdollista ja näin, niin hän sanoi, että joo, tähän 2 ehdolla lähtee tekemään, että jokaisessa karsinassa pitää olla hevosella ulos ikkuna ja sitten se, että nämä tapahtumat ja kilpailut ei saa häiritä ja sotkeutua näiden vakiasukkaiden hevosten niin kuin siihen päivään. Nämä pitää niin kuin nämä 2 asiaa pystyä erottaa. Kyllä täytyy sanoa, että ne ensimmäiset päivät kun täällä oli, niin kyllä se tuntui vähän pitkältä mennä paikasta toiseen, mutta että, kyllä siihen on tottunut ja kun varsinkin tietää, että miten helppoa se on hevosen kanssa toimia, kun on tilaa ja näin, mutta silti on kaikki lähellä. Niin. Ja tässä on meidän satulahuone. Täällä on ihan ruhtinaallisesti tilaa, että jokaisella asiakkaalla on oma kaappi. Tän saa sisustaa ihan mielensä mukaiseksi, ihan minkä näköiseksi vaan. Saa laittaa lisähyllyjä ja kustomoida haluamansa mukaisesti. Ja sitten on myös täällä lisätilaa. 2 suitsitelinepaikkaa jokaiselle ja sitten 1 satulapaikka, mutta jos on 2, niin kyllä me sitten ollaan järjestetty, että molemmat satula mahtuu, sekä estesatula että koulusatula. Monilla semmoiset onkin. Tässä on pesupöydät, suitsipesutelineet. Tässä on hyvä, helppo pestä suitsia ja paketoida ne sitten siistin näköisesti tonne suitsirivistöön. Sitten meillä on tässä pikkupyykkilä. Täällä asiakkaat saa pestä kaikki omat ratsastuskamppeensa. Satulahuovat, pintelit, suojat ja sitten on pesukarsina, samppoot sun muut säilytetään sitten täällä ja kypärillekin on oma kuivaustelineensä. Ja sitten tässä vieressä on hevosihmisillä tuppaa olemaan aika paljon tavaraa, niin täällä on sitten vielä lisätilaa, niin täällä saa säilyttää sitten kaikki loimia ja muita tarvikkeita, mitä sitten haluaa pitää tallilla. Ja täälläkin ollaan koitettu pitää nämä kaikki sellainen
hienossa nätissä järjestyksessä ja sitten täällä on myös karvasatuloille oma paikkaansa ja yksi lännensatulakin taitaa olla. No niin. Sitten meillä on täällä 2 vessaa. Täällä. Ja suihku, niin että ratsastuksen jälkeen niin voi sitten käydä vaihtamassa työvaatteet tai kotivaatteet, niin on kiva, että pääsee sitten suihkuun. Meillä on 3 pesukarsinaa tässä ja näissä saa myös kengittää. Meillä on parhaimmillaan ollut ihan 3 kengittäjää samaan aikaan täällä ja näistä saa hyvin hevoset pestyä ja lämpimällä vedellä on mukava touhu. Ja tää tilahan tämähän on lämmitetty, että talvella ihan voi vaikka lyhythihasella olla. Ja sitten tästä löytyy vielä tämmönen eläinlääkäritila, missä on pakkopilttuu ja lääkekaappi. Tätä on käytetty kyllä hevosten raspaamiseen ja sit sellaisiin tilanteisiin, ettei ole voinut laittaa sit kilpailuiden takia sitten mitään rauhoitetta tai näin, niin on sit saatu toimenpiteet hoidettua tässä. Nyt me saavutaan hevosten karsinapuolelle. Tää on paikka, missä hevoset syö ja nukkuu ja täällä tallitiimi touhuaa niiden hyväksi ja sanotaan me kutsutaan heidän palvelusväkeensä. Tässä ensimmäisessä osassa on 24 karsinaa ja sitten toi loppuosa, niin siellä on 16 karsinaa. Ja kaikki karsinat on samanlaisia, eli näissä on jokaisessa ikkuna ulospäin, että hevonen saa katsoa ulos ja sitten myös luukku, että saa katsoa tänne käytävälle. Nämä elementit on Saksasta bambupuuta, eli on todella kestävää, että ei tarvitse pelkää, että kavio menee läpi tai hampaanjäljet tartuu, että ne on hyvä valinta ollut. Lisäksi näissä karsinoissa kaikissa on heinätin. Tämä helpottaa meidän arkea todella paljon, että heinähuolto tehdään vain kerran päivässä aamutallin yhteydessä täällä tallissa. Eli täällä ei koko ajan ole rullaamassa heinäkärryjä, siten hevoset pysyy tyytyväisenä, hiljaa ja ne tietää aina tasan kellolle ja milloin se heinä tippuu. Ja tämä ensimmäinen annos tippuu 8:30 illalla, sitten tämä 12 ja sitten aamu 6. Ja lisäksi ne saa sitten, kun tulee tarhasta, niin ne saa sitten vielä tuolla karsinassa odottaa vielä heinät. Joo, eli kuivikkeena me käytetään puupellettiä ja sitten sahanpurua sekoitetaan. Siitä sopiva yhdistelmä aina sitten vähän mille hevoselle, aina minkälainen sitten sopii. Ja tosiaan jokaisella hevosella on ikkuna ulos ja sitten kun ne on haettu sisälle, niin se on ihana tuolta päin katsella tätä tallia, kun hevoset seuraa mitä täällä tapahtuu ja ovat tyytyväisenä täällä katselevat niin ikkunasta. Niin sen huomaa, että asiakkaatkin tuolta jo parkkipaikalta huhuilee omien hevostensa nimiä, kun ne kattelee täältä ikkunasta. Me ollaan valittu talliin käännettävät ruokakupit ja nämä on kyllä ollut tosi toimivat ihan senkin takia, että jos hevosella on joku rajoite tai pitää viivästyttää ruoka-annosta tai jotain muuta, niin sitten on voinut tänne kääntää tämän kipon ja on pystynyt sillä tavalla säätelemään sitä ruokintaa. Sitten vähän tallin turvallisuudesta. Meillä on täällä tietenkin hälytysjärjestelmät visusti. Täällä on valvonnassa kaikki paikat, yksityisaluehan tämä tietenkin on. Ja lisäksi meillä on, näkyy tuolla tallin karsinoiden yläpuolella paloilmaisin tunnisteet, eli jos syttyisi tulipalo, niin suoraan lähtisi ilmoitus tuonne hätäkeskukseen, niin on heti valmiudessa sitten senkin osalta. Nyt me tultiin tallin keskitilaan ja mennään ensimmäiseksi käymään täällä rehuhuoneessa. Tässä on asiakkaiden omat rehut, eli täällä saa säilyttää sitten mitä kaikkia mössöjä haluaa antaa hevosille, ja sitten myös meidän Craftin rehu, mikä kuuluu sitten tallivuokraan, että meillä on Craftin valikoima. Sitten mennään loimipesuhuoneeseen. Täällä myös kuivataan sekä pyykistä tulleet että tarhan jäljiltä tulleet märäloimet ja jokaisella hevosella on oma tämmöinen loimiteline ja tää on kätevä, kun tää on tällaisaa laskettua tämän telineen ja sitten magneetilla pysyy tuolla seinässä kiinni, niin säästää vähän ihmisten kroppaa. Tässä on heinätila. Eli tähän tuodaan aina odelma ja sitten esikuivattu paali
Ja meillä on sitten iso heinävarasto tuolla toisessa tilassa, mutta tässä sitten aina sen mukaan, mitä sitten tarve viikossa on. Jokaisella hevosella on tässä tarhakampeteline, eli meillä ei ole karsinoiden ovissa telineitä ollenkaan, vaan tästä otetaan sitten kausivaate ja asiakkaat huolehtii siihen sitten sopivat ulkoiluvaatteet. Ja sitten on rehukärry ja puupellettisäkki. Ja sitten tämä tallin karsinaosion loppupuoli, eli tässä on se 16 karsinaa. Tämä on nyt noin puolet majoitettu ja sitten me pidetään semmoinen 10 karsinaa tyhjänä ihan vierasmajoittujia varten, kun on kilpailuja, leirejä, kursseja, valmennuksia, muita tapahtumia. Sitten me saavutaan meidän tarhaosastolle, eli tässä on iso tarha-alue ja kaikki meidän hevoset on koko päivän ulkona. Aidat on tämmöistä silver-sähköaitaa. Siellä ne pysyy turvallisesti kyllä sisällä. Ne saa tänne heinät 2 kertaa. Perimmäisessä rivissä on 4 tämmöistä isompaa tarhaa, mihin mahtuu, nyt on 2 hevosta, mutta joskus on ollut 3 hevosta samassa. Ja varsinkin kun on näitä nuoria hevosia meillä, niin sitten se on kiva, kun ne pääsee leikkiä toistensa kanssa. Tässä on nyt sitten 2 nuorukaista. Eli niillä on täällä tämmöiset heinäpömpelit. Tänne annostellaan sitten niille ne heinät. Ja täällä on pömpeli tyhjä, niin kohta onkin aika, tulee päiväheinät. Vettä tarjolla koko ajan ja sitä näin kesäaikaan saa täytellä joka päivä, välillä 2 kertaa. Tässä näkyy meidän ulkokenttä. Tämä on kooltaan 55 × 70, eli mahtuu 2 koulurataa. Ja meillä on ollutkin kilpailuja, missä mennään 2 radalla yhtä aikaa. Ja meillä on jatkuvasti, niin kuin nyt tekin tässä, niin koulurataa, että missä pystyy harjoittelemaan. Että oma väki ja sitten käy myöskin ulkopuoliset aina tiettyinä sovittuina aikoina, niin pääsee harjoittelemaan. Ja lisäksi meillä on kavalletteja, puomeja, mitä pystyy oheisharjoitteluna hevosten kanssa tekemään ja niitä on myös tulossa lisää. Pohjana meillä on maneesissa, ulkokentällä ja juoksutusympyrässä, niin meillä on tämmöinen Otto Sport pohja, eli täällä pinnan alla on semmoiset kumimatot, mitkä sitä kosteutta kerää. Ja sitten tämä valkoinen on tämmöistä kvartsihiekkaa ja sitten siinä on kuitu mukana, eli tämmöinen sekoite. Ja tämä pysyy kimmosana, kun tässä on riittävästi vettä ja me sitten sadetetaan tätä aina sen mukaan, jos ei tuolta taivaalta tule vettä. Me ollaan sitten tässä maneesin etuosassa ja tämä on suunniteltu sillä tavalla tähän, että on kiva katsella tästä kentälle. Tai nämä rappuset toimii myös penkkinä, eli tässä on kiva myöskin istuskella ja katsella tonne kentälle. Mennään ensiksi tänne maneesin yläterassille. Tässä on ihan kiva istuskella kauniilla ja lämpimällä kesäsäällä ja katsella mitä tuolla tarhaosastolla tapahtuu ja myös seurata ratsastusta, että täällä kyllä ihan miesväkikin viihtyy. Surevat omaiset. Niin mennään katsomaan sitten tätä maneesin yläkertaa. Tää on vielä kesken. Tätä tehdään parhaillaan ja tarkoitus olisi, että ensi syksyksi tää olisi nyt valmis. Tämä tila on tarkoitettu sillä tavalla, että täällä voidaan järjestää koulutuksia, luentoja ja sitten ihan kaiken maailman kekkereitä ja tilaisuuksia. Täällä nyt on aika valmiina on tämä neukkaritila, että tähän tulee neuvottelupöytä ja näin ja pystyy sitten samalla välillä vaikka neuvottelujen ohessa vaikka vilasee tonne, mitä maneesissa tapahtuu. Sitten täällä on 4 tämmöistä tilapäismajoitushuonetta, missä voi sitten yöpyä, jos hevosen pitää tuolla kurssin aikana. Eli tänne tulee sänky ja kaappi ja tavarasäilytystila ja täällä voi sitten kätevästi yöpyä. Ja sitten vielä saunaosasto. Eli täällä voi sitten saunoa ja katsoa samaan aikaan ratsastusta. Tai ihan vaan mitä noi hevoset tuolla tarhassa touhuaa. Ja sitten tähän on tarkoitus tulla vähän kuntopyörää ja sellaista
muuta kuntoiluvälinettä, että saa sitten sitä oheistreeniä myös ratsastuksen lisäksi niin harrastettua. No, sitten mennään meidän kahvioon. Täällä onkin kova kuhina silloin, kun on tapahtumaa, koska tää valjastetaan kahvioksi ja tässä voidaan tarjoilla lounasta ja muutenkin järjestää erilaisia tilaisuuksia, mitä meillä on ollut, niin toimii erinomaisesti. Ja täältä päästään tänne maneesin katsomoon. Tässä mennään vessatilojen ohitse. Eli täällä meillä on yhteensä 5 vessaa plus invavessa. Tässä on iso katsomo ja tähän mahtuu 267 henkilöä. Ja se on ollut siinä Justiinan klinikassa aivan täysin. Sitten meillä on VIP-katsomotila. Eli tänne saa parhaimmillaan 30 henkeä. Meillä on tässä pöydät ja tuolit sitä varten. Ja sitten valmentajat tykkää ihan viikkovalmennuksissa niin istahtaa tähän sohvalle ja valmentaa täältä. Tässä on ihan mukava lämpölamppujen alla niin valmentaa. Et meillä on sitten valittu lasiovet, mistä näkyy läpi. Eli se on niin kun ihan turvallista, kun tulee toiseen tilaan, niin näkee vähän, että onko hevonen just edessä tai näin, niin pystyy niin kun ennakoimaan niitä tilanteita. Tässä on meidän hulppea iso maneesi, eli kooltaan tämä on 70 metriä pitkä ja 26 leveä, eli mahtuu hyvin koulurata sisälle ja meillä on täällä ollutkin rataharjoituksia ja yksi kilpailukin on ollut. Sitten meillä on Show-tekniikka Torvisen suunnittelema ja toteuttama äänentoistojärjestelmä. Eli meillä saa kyllä täällä oikein kunnon musiikit aikaiseksi ja hyvin pystyy sitten myös tapahtumissa niin myös päämikkiä ja käsimikkiä käyttämään. Tämä maneesi on tosi mukavan viileä näin kesäaikaan, eli kun tuolla ulkona on 25 astetta niin, ja ötököitä, tänne on kiva tulla vilvottelemaan hevosen kanssa. Ja talvella, vaikka tämä ei ole erikseen lämmitetty, vaan lämpöeristetty, niin täällä pysyy lämpötila semmoinen 5-6 astetta läpi talven ja hevosen on hyvä täällä treenata. Niin minkä tyylisiä asiakkaita teillä on täällä? Onko täällä niinku ihan harrastetasolta niinku kilpamaailmaa vai niinku minkä tyylisiä ratsastajia? Meillä on siis ihan laidasta laitaan, ihan se koko skaala löytyy. Eli on ihan, no jos ajattelee hevosia, niin meillä on ihan sisäänratsastettavasta hevosesta sinne interi. No interi-hevonen on tällä hetkellä on se, mikä on niinku vaativimmalla tasolla. On ihan harrastelijaa, sitten on toki tavoitteellisia, on ikäluokkaratsastajia ja näin, että ihan löytyy laidasta laitaan. Millaista täällä on olla ja pitää hevosta ja harrastaa? No se yhteishenki ja semmoinen niin kuin rento, mukava ilmapiiri on mulle kaikista tärkein asia. Ei kukaan jaksa semmoisessa paikassa harrastaa eikä olla, missä on kireyttä tai saa miettiä millaisellakohan tuulella tallinomistaja tällä hetkellä on. Näinkin iso paikka, missä on paljon hevosia ja erilaisia asiakkaita, niin meillä on säännöt, mitä pitää noudattaa. Koetko sä, että sä oot silleen niin kuin tiukka tallinpitäjä vai onko silleen niin kuin lepsumpi vai miten? No lepsu en niin kuin tietenkään. No, meillä on sillä tavalla, meillä on kaikille samat säännöt. Et se on ihan sama, onko sukulainen tai ystävä tai vaikka mikä kuningatar, niin kaikille on samat säännöt. Joo. Ja se niin kuin on myös se, että on tärkeää, että ketään ei nosteta jalustalle. Kaikki on niin kuin samalla tasolla. Myös se, että ihmiset oppis ajattelemaan sitä, että on ne sitten vesikarsinassa hoitopaikalla, lähtee karsinasta näin, että se paikka jää siistiksi seuraavaa varten. Ja toi on myös sellainen, missä on ihan hyvä olla tiukka myös, että sit jos alkaa lepsumaan tommosista, niin kaikki asiakkaat on tasavertaisia. Kyllä. Niin on tosi kiva, että ihan sama millä tasolla sä kilpailet, niin sä et niinku, sä oot täällä ihan yhdenvertainen muiden kanssa. Kyllä. Nyt kun me tultiin tuolta maneesista, niin siitä pääsee tosiaan talliin tosta suoraan ja täältä sitten on kulku juoksutusympyrään. Juoksutusympyrä on meillä tosi suosittu ja kovassa käytössä. En vaihtaisi mistään hinnasta pois. Tää on erityisesti nuorille hevosille
ihan välttämätön. Täällä pystyy turvallisesti sisäänratsastamaan ja myös jos on vähän viriilillä tuulella, niin saa sitä alkuenergiaa pois. Ja sitten muutenkin ihan vanhemmille hevosille, jos haluaa vähän pitää kevennettyä päivää, niin ne voi päästää tänne ihan vapaaksi juoksemaan. Ne jollottelee rauhallisesti täällä ja itse voi tuossa keskellä seistä ja katsella omaa hevosta. Ja pohjana tässä on myös sama, mikä on maneesissa ja kentällä, eli se ottopohja. Tässä on meidän huoltohalliksi nimetty rakennus ja täältä löytyy sitten meidän kuivikevarasto. Ja sitten vielä heinävarasto. Meillä on tämmöisiä lähes 400 kilon kanttipaaleja. Tulee tuosta ihan lähipellolta, naapuriviljelijän pelloilta. Tämä meidän alue on 52 hehtaaria. Täällä on todella monipuoliset maastot. On metsäpolkua, on tätä ihanaa metsäautotietä, missä voi painella monta kilometriä ihan täyttä laukkaa, jos vaan uskaltaa. Täällä alueella on todella paljon erilaisia polkuja. Tästäkin lähtee oikein kunnon napakka ylämäki. Ja tästä lähtee polkua ja tuonne suuntaan lähtee polkua, eli on vaihtoehtoja missä mennä ja ihana päästä hevosen kanssa tänne luontoon rauhoittumaan ja kuuntelee lintujen laulua, että onneksi monet hyödyntää tätä mahdollisuutta meillä.